Vasemman ohjaa puoli, pidätte ja oikea pohe. Aloita jo Riikka väistö, muuten sulla loppuu maneesissa pituus. Just näin. Väistö on ihan hyvä, mutta sun pitää aloittaa se vaan aikaisemmin, niin että se kerkeä kuvalle asti. Oikein ja niin. Näin. Just näin. Ja sitten aina taputat. Se on hyvä väistö ja tommosia vaan teet sen kanssa niin, että se siinä voimistuu. Ja pikkuhiljaa sä voit kääntää tuota päädystä vähän aikaisemmin, niin silloin tulee vähän pidemmän matkaa vaan tätä väistöä. Hyvä. Just noin. Ja Riikka, ota jo. Juuri näin. Ja tee Riikka paljon pidätteitä vasemmalta ja oikein pohjeen. Hyvä. Hieno väistö, Riikka. Taputa. Ja nythän näistä on samat avut kuin siinä ympyrässä, kun sä suuremmat sitä ympyrää. Muistatko eilen? Joo. Se on tämmönen samanlainen työskentely siinä väistössä. Ja jos tulee niin vähän reksitilanne, niin unohda se väistö ihan hetkeksi. Jenni jännittyy siitä, että sä käytät sitä oikeita ohjaa, mutta sit sä et vaan mitään välillä siitä. Sä vaan jatkat rauhassa sitä ja muistat aina taputtaa sen väistön jälkeen, koska se selvästi siitä taputuksesta aika hyvin rentoutuu. Ja oikein Riikka selvät puolipidätteet oikeasta ohjasta. Käytä vaan oikeita ohjaa ja vasenta pohjetta. Ota Riikka käyntiin. Ja pysäytä. Ja nyt käytätkö siinä pelkkää oikeata ohjaa. Noin. Ja sitten taputa. Kun sä käytät sitä oikeata ohjaa, niin sä käytät vain pelkkää oikeeta. Ja jos sä rupeat vetämään vielä varmaan vähän vasemmalta, ja sitten se ei auttanut mitään. Tää on itse asiassa Jenni näin päin nyt paljon rankempaa sen mielelle, koska tuolla tulee kaare oikealle tuolla keskelle ja se väistö tulee oikeasta ohjasta vasempaan kierrokseen, mutta siinä se joutuu tekemään vähän molempiin suuntiin. Ja niin kuin eilen Jenni sanoit just, että oot vähän huijannut sitä kahdeksikoilla ja muilla, niin tää on vähän samanlainen. Vähän huijaillaan. Käännä sitä Riikka tonne päin. Näin päin me ei Jenni nyt pidennetä sitä väistöä, koska tää selvästi aiheuttaa sille vähän ressiä. Niin annetaan sen vaan niin kuin tässä totuttautua ja rentoutua. Hyvä, just näin Riikka. Oikein, hyvä. Sitten kans neliölle niin, että sä menet E-kirjaimeen uraa pitkin suoraan ja eestä käännät aina pertaa. Hyvä. Ja sitten Jenni joka kierroksella sä laajennat sitä sun tietä. Niin, että sä menet kohta pikkuhiljaa koko uraa. Ja nyt mä teen ohi Jenni. Hyvä. Hyvä. Pidä Jenni oikealta suorana. Älä Riikka mene eteen. Siellä loukkaa hevonen. No ja sitten sä meet jo Villeen asti. Ja Riikka ottaa pikkuhiljaa tähän ravia. Täältä raippaa. Taputa. Se on vaan vähän eilisestä, ei oo niin virkeinen. Okei. Hyvä ja sitten Jenni, koko kierros. Ja jos Jenni menee huonosti, milloin tahansa voit kääntää radan poikki. Et sä et yritä väkisin päästä, just näin. Sä et yritä väkisin päästä koko uraa ja sitten teet ympyrää just näin Jenni. Ja hallintaa vähän ja Riikka suoraan uraa. Arvaa miksi Riikka noin kävi? Kun sä vedit niin paljon sisäohjalla. Oikea ohja pitäisi saada Riikka. Ota sinne päätyy Riikka laukkaa ja koita päästä tänne päätyy. Hyvä Jenni. Jatka vaan laukkailemista. Ja koita päästä Riikka suoraan. Ulko
Se meni vähän liian läheltä sitä, kun se ohjaus ei toiminut. Niin. Hyvä. Niin, se on ihan yleisöturvallisuutta ajattelen. Tälle puolelle ei tullut. Hyvä, ja sitten laukka. Hyvä, oikein. No, ja sitten Riikka laukkaa ja sitten rupeat Riikka vaan menee koko uraan. Nyt ei enää kukaan niitä ympyröitä tehdä yksin. Ja sitten vaan uraan. Jenni, istu vähän pystympää. Ja vie Jenni vähän tasaisempi vasen ohja. Et sä avitat sitä Jenni vasemmalla ohjalla pysymään suorana. Hyvä Riikka. Näin. Se on se vasen ohja, joka pitää se Riikka paljon paremmin. Sitten koita Riikka päästää jalat irti, ettei sä purista niillä koko ajan. Ja sitten vaan Jenni niin kauan laukkaile, että sä pääset koko maneesin ympäri. Vasen ohja käteen Riikka. Just näin. Hyvä. Hyvä. Ja suorista. Ja pysy uralla. Hyvä. Oikein Jenni. Ja suorista. Ja pysy uralla. Noin. Tällä tavalla sä Jenni lähdet siihen vähän rakentamaan niitä avotarkuuksia. Ja jarrutat. Ottaa vähän lyhyemmät ohjat. Etkä päästä Jenni kovaa. Hyvä Riikka. Hyvä. Ja suorista. Jes. Taputa sitä. Taputa Riikka. Noin. Ja vasemman ohjan kädestä. Oikein Jenni. Tää on itse asiassa helpompi suunta, koska se pysyy siellä uralla paremmin. Kun se ei yhtään jännity siitä oikean ohjan työskentelystä, niin se on helpompi taivuttaakin Jenni näin päin.